vähän myöhässä, eiks niin? Kevennä istuntaa, tuu lähelle sitä, vähän virität pohkeelle. Ohjaa vähän paremmin käteen. Onko se ihan loppu, Johanna? Johanna? On ulkoavu. Odota vähän. Muista vähän odottaa, et sä et niinku ajele päin. Sama juttu. Pietari. Vähän jätät sen yksin siinä viimeisellä askeleella nyt. Jaksaako se yhden rundin vielä, Johanna? Siihen jäi yksi askel pois. Ja Heidi, vaiha suuntaa musta okseri tänne päin 6 ulkoreunalle sarjalle. Ootko mukana? Etenkin just nämä viimeiset linjat. Ja kevennä vähän istuntaa, ettei ole liian syvällä. Pohjeen läpi. Ja sitten rida-askel. Ja viimeiset 2 okseria vielä kerran. Sama juttu, että sulla on Pietari mukana koko ajan. Joo, takasilla. Hyvin ridattu. Etuosa ylös sieltä ja takajalat alle. Etkä jahtaa liian pitkäksi. Suorana. Vieläkin vähän enemmän työskentele sitä takasille. 7 odottavaa. Hyvä tytöt. Okseri. Ja nyt vastaa heti. Yes! Bravo! Minne se vastaa menee? Vastaa! Yes! Etkä roiku mahalla. Sähän oot treenannut hyvin sana. Mahal vastaa. No niin. Ja rauha mahalla vastaa. Okei. Ei paha.